Jeesuksen nimessä kiitos tästä hetkestä ja siunaa kaikki täällä ja anna heille voimia, uskollisuutta ja ymmärrystä. Siunaa tämä hetki, mikä meillä on nyt yhdessä. Jeesuksen nimessä, amen. Niin, Psalmi 19. Joo. Taivaat julistavat Jumalan kunniaa. Taivaan vahvuus ilmoittaa hänen kättensä tekoja. Niin te tiedätte silloin, kun oli vielä Israelin valta, niin kuin ennen Jeesusta, niin se oli, ne siellä johti ylipapit. Ja Aaronhan oli Mooseksen isoveli. Ja se Aaronin pappeus, hänellä oli oikeus mennä sinne kaikkein pyhimpään kerran vuodessa. Meillä on oikeus Herran läheisyyteen koska tahansa. Se on aikamoinen etuoikeus, käyttäkää sitä. Ne johti kansaa sillä, että ne luki tähtiä. Se on hebraaksi kohav-tähti ja nämä oli kohanim. Tästä tulee suomen sana kohdalle, kun ne tähdet osuu jollekin kohdalle, jollekin paikalle. Se on sitä ei ole välttämättä ymmärretty. Nyt kun me ollaan kristittyjä, meillä ei ole sitä samaa järjestystä, mikä Israelissa oli. Jokaisella on oikeus siihen niin paljon kuin jaksaa uusia mieltään ja totella ja seurata. Ja meidän uskonto ei ole ismi, eli ei ole katolismi tai joku muu ismi, vaan se on kontakti Jumalan, Pyhän Hengen ja Jeesuksen kanssa. Ja tämä on se, mitä siinä elokuvassakin, mitä me nähtiin kaikki yhdessä, tai sä et ollut siellä, sun pitää nähdä se. Niin nähtiin, niin se on tämä kontakti, mikä ruokkii meidän sydäntä ja meidän henkeä. Sielu on se ruumis ja mieli, ja henki on Jumalan henki. Nämä on eri asiat. Eli päivä sanoo päivälle ja yö ilmoittaa yölle. Se ei ole puhetta, se ei ole kieltä, jonka ääni ei kuuluisi. Eli se on kaikilla nähtävänä. Niiden mittanuora ulottuu yli kaiken maan ja niiden sanat maanpiirin ääriin. Eli niillä on sanoja. Tämä on aika iso juttu. Minne mä jäin? 5. Kiitos. Se on niin kuin ylkä, joka tulee kammiostaan. Se riemuitsee kuin sankari ratansa juostessaan. Se nousee taivasten ääristä ja kiertää niiden toisiin äärin, eikä mikään voi lymytä sen helteeltä. Herran laki on täydellinen, se virvoittaa sielun. Herran todistus on vahva, se tekee tyhmästä viisaan. Herran asetukset ovat oikeat, ne ilahduttavat, me sanottaisiin nykyisin. Sydämen Herran käskyt ovat selkeät, ne valaisevat silmät. Herran pelko on puhdas, se pysyy iäti. Herran pelko, siis se, että me totellaan Jumalaa, se pysyy. Herran oikeudet ovat todet, kaikki tyyni vanhurskaat. Ne ovat kalliimmat kultaa, eli arvokkaampi kuin raha. Puhtaan kullan paljoutta, makeammat hunajaa ja mehiläisen mettä. Eli ne on enemmän arvoiset kuin tämä maallinen, mitä me saadaan. Myös sinun palvelijasi ottaa niistä vaarin ja niiden noudattamisesta on suuri palkka. Erhetykset kuka ymmärtää, anna anteeksi minun salaiset syntini. Myös varjele palvelijasi julkeilta. Tarkoittaa ylpeydeltä. Se on englanniksi pride. Älä anna heidän minua hallita, niin minä pysyn nuhteetonna ja olen paljosta synnistä puhdas. Kelvatkoon sinulle minun suuni sanat ja minun sydämeni ajatukset sinun edessäsi, Herra, minun kallioni ja lunastajani. Se on jännää, että ne on siellä, tämä on siellä jo tiennyt, että tulee lunastus. Tämä Daavid tiennyt. Jumala on näyttänyt mulle askel askeleelta. En mä saanut sitä noin tosta vaan pyrähdyvän.
mulla on näytetty Jeesuksen syntymä. Se on kirjoitettu Ilmestyskirja 12.1. Haluatko sä Raamatun? Mä voin hakea tosta. Niin. Voit vaikka lukea Eva se äänen. Ilmestyskirja 20. 12. Mulla ei toi tsepi jonkun 12 ja 1. Nämä on kaikki englanniksi. ei toimi. Joo, mikä se auttaisi. Ja näkyi suuri merkki taivaassa. Vaimo vaatetettu auringolla ja kuu hänen jalkojensa alla. Ja hänen päässään seppeleenä 12 tähteä. Kiitos. Niin, tämä nyt näkyy sitten tuolla taivaalla. On semmoinen ohjelma kuin, mikä sen nimi on? Semmoinen semmoinen ohjelma, jonka saa netistä ilmaiseksi. Ja sillä näkyy niin kuin kaikki nämä eri tähdet ja kuviot ja muut. Että se ei ole horoskooppeja varten, se ei ole höpötystä varten, vaan se on niin kuin Jumalan tietoa varten. Ja mä oon siitä katsonut sitten, että milloin olisi tämmöinen tähtikuvio, milloin se olisi. Mä oon tutkinut sen oikein tarkkaan. Saitteko te sen, kun mä lähetin sen niistä eroista, Israelin ja länsimaiden erot? Voit sä laittaa puhelimen tonne? Joo, mä voisin katsoa, että mä saan sitä. Joo. Niin. Niin, mä en nyt käy niitä läpi, te voitte lukea, mä oon lähettänyt jokaiselle sen sähköpostiin. Ja mä mainitsen sen verran niistä eroista, että esimerkiksi aika laskettiin eri tavalla. Heillä oli kuukalenteri. Se oli aina 29,5 päivää se kuukausi suurin piirtein. Ja heidän vuodet vaihtui 360 päivää tai sitten laskettiin 354 oikeastaan. Tai sitten laskettiin karkausvuosi, se oli kuukauden verran enempi. Eli tähän jo yksinomaan on tullut niin kuin se ongelma, että miten tulkitaan Raamattua, koska siinä on niin isot ne erot. Päivä vaihtui auringon laskiessa ja se alkoi sitten siitä se seuraava päivä. Ja niitä eroja oli, mä oon lähettänyt sen jokaiselle sähköpostiin. Niin nämä erot on syy siihen, että näitä asioita ei ole onnistuttu kunnolla tutkimaan. Eikä oikein löytynyt vastauksia. Mä tuun nyt kertoa, kun Gabriel ilmestyy Marialle, ei Maria Gabrielille. Mutta noista tähdistä voi lukea kaiken, milloin Jeesuksen työ alkoi, milloin Itämaan viisaat tuli käymään. Niistä näkee täsmälleen, milloin niitä lapsia yritettiin tappaa. Herodes, kun määräsi ne tapettavaksi. Niistä näkyy Jeesuksen kuolinhetki. Niistä näkyy täsmälleen sekunnilleen, milloin hän voitti sen pahan siellä Tuonelassa ja milloin hän nousi kuolleista. Ja näitä asioita ei ole ymmärretty kunnolla. Nyt esimerkiksi Paavi Gregorius 14 muutti päivän järjestystä niin, että hän muutti sen 10 päivällä päivämäärän. Eli 7 päivän adventistit oikeastaan pitäisi olla se lauantai olisi keskiviikko. Eli meitä on yritetty mahdollisimman paljon niin kuin sotkea, että me ei ymmärretä näitä asioita. Saat sanoa. Katsotko, ihmiset on muuttanut ajat ja lait. Niin, joo. Että näin se menee. Niin. Näin se menee. Ja ne ei niin kuin mikään Jumala on tehnyt ne ajat, niin ihmiset on muuttanut ne ajat kaikki. Joo. Mä nyt sanon teille jotakin, mikä on aika iso juttu. Nämä tähdet myöskin näyttää tempauksen ajankohdan. Mutta me ei tiedetä sitä, koska
Raamatussa sanotaan, että se tempaus tulee, että Jumala joutuu aikaistamaan sen ja kukaan ei sitä tiedä. Että se joudutaan aikaistamaan, koska tämä maapallo on niin myrskyn keskellä. Niin kuin te tiedätte, Etelä-Eurooppa on ollut tulipaloja, eikö vaan? Oletteko te tietoisia, että Mekassa on viime kuussa ollut kauhea raekuuro? Autot syö vettä. Ja se on Esekiel, mä en muista mikä se on siellä. Lukee, niin kuin, että kun Jumala suuttuu, niin tulee rakeita tollaisia. Ne on ollut niin isoja, että siellä on siis ihmisiä todella, siellä on ollut paljon ongelmia. Yhteen aikaan siellä oli heinäsirkkoja. Ja mulle kerroit, että sirkkoja laitetaan ruokaan, niin kenties sitä oli niin paljon, että meille syötetään niitä, en tiedä. Mutta Ilmestyskirja 12.5. Ja hän synnytti poikalapsen, joka on kaitseva kaikkia pakana kansoja rautaisella valtikalla, ja hänen lapsensa temmattiin Jumalan tykö ja hänen valtaistuimensa tykö. Nyt me tiedetään, että Maria synnytti Jeesuksen, eikö vaan? Mutta kun Jeesus on meissä, niin hän syntyy myöskin meissä. Ja se on vaan sitten meistäkin, miten paljon me niin kun annetaan sen hengen tulla, miten paljon me totellaan, miten lähellä me halutaan elää. Ja mä koen, että tänä aikana, kun me ollaan niin kuin todella lopun ajassa, mä en voi kuvitella, että menisi vielä paljon aikaa, vaikka se israelilainen kalenteri, niin sen mukaan menee vielä 200 vuotta, jotakin 208 vuotta senkin jälkeen, kun on se tempaus ollut. Niin mä luulen, että se aika on väärin laskettu. Ja mä en tiedä ihan tarkkaan, että miten ne on laskenut sen, niin kun me eletään nyt vuotta, mikä sitä on 5700, mitä meillä on 23, niin se olisi 64 hebrealaisissa vuosissa. Kuitenkin Ilmestyskirja 12 kertoo meille, että vaimo, jota kuvataan neitsyen konstellaatiolla, niin synnyttää poikalapsen, ja Maria synnyttää siis Jeesuksen. Lopun aikana tämä merkki esiintyy ainakin 9 kertaa. Eli se tarkoittaa sitä, että Jeesus syntyy uskon ryhmissä. Mä vähän kartan sanaa kirkko, mutta se voi olla mikä tahansa joku hippiliike, joka tulee uskoon. Joku tämmöinen, tai se voi olla vaikka että joku toinen, mikä tahansa, että ne ottaa Jeesuksen, niin tämä merkki näkyy 9 kertaa, mä oon löytänyt sen tästä lopun ajasta. Että Ilmestyskirja 12 kuvaa myös Jeesuksen kirkon syntymisen. Silloin, kun Jeesus eli, ja sitten Jeesusta totuudessa seuraajien työn alkamisen niin kuin tässä ajassa tai missä tahansa ajassa, niiden, joissa Jeesus syntyy. Tämä tähtikuvio ilmoittaa Jeesuksen syntymän, Jeesuksen elinaikana syntyneen kirkon. Mä nyt sanon kirkko, mutta tämä siis uskovien ryhmä. Lopun ajan kirkon tai kirkkojen, Jeesuksen seuraajien kirkkojen muodostumiset. Jeesus syntyy meissä, kun otamme hänet vastaan sydämimme ja sallimme hänen johdattaa meitä. Hebrealainen 6. kuukausi, Elul, vastaa suomen sanaa elo, elokuu. Se lausutaan elo hebreaksikin. Se on elämä. Vastaa meidän syyskuuta. Ja planeetta Merkuri, tämä esittää enkeli Gabrielia. Se vierailee Virgossa, ja Virgo on tämä neitsön tähtikuvio. Niin se vierailee Virgossa elosyyskuun aikana, jolloin Virgo on jossain vaiheessa vaatetettu auringolla, eli aurinko peittää sen. Ja jossain vaiheessa kuu on Virgon jalkojen alla. Tämä on Luukas 1.26.
Ja ne 12 tähteä, jotka kruunaavat tämän neitsyen Virgon päätä, ne ovat leijonan ja komahin tähtikuviossa. Eli leijonassa on 9 ja komahissa on 3, niin 9 plus 3, niin siinä on se 12 kruunu. Ainut, milloin tämä 12 kruunua ei täyty, jos siellä on joku kiertotähti lisäksi. Sitten siellä on 14 tai voi olla 18 enempi, miten paljon siellä nyt sitten niitä muita on. Tämä Koma Berenices, alkuperäinen nimi on Komah. Mä en ole varma, miten ne lausuu sen, mutta se kirjoittaa Komah. Se tarkoittaa kansojen toive. Tämä on hebreaksi Ihusu, eli sana Jeesus, ja kreikaksi Kristos. Tämmöinen arabialainen tähtitieteilijä Albumasar näki tämän tähtikuvion äitinä lapsen kanssa. Ja nimi Koma Berenices annettiin sille tupsukalle. Mä voin näyttää jälkeenpäin toiselta tietokoneelta tämän. Koska Berenicestä oli egyptiläinen jonkunlainen prinsessa. Hän myi hiuksensa pelastaakseen rakkaansa. Mutta niitä tähtiä nyt ei nimetä ihmisten mukaan eikä ihmisten hiuksien mukaan. Ne nimetään ainoastaan niin kuin Jumalan tarkoitusten mukaisesti. Ja mä käytän tästä nimeä Komah, että mä jätän sen Berenices pois. No Virgon tähtikuvio, se on Naftali, Bilhan poika. Te muistatte, kuka Bilha oli. Raakkelin niin kuin tämä palvelija tai ystävä, joka niin kuin oli siellä hänen apuihminen. Ja te muistatte, Raakkel ei saanut lapsia. Ja Lea, sanotaanko suomeksi Lea? Lea. Lea, kiitos. Voisi olla Leakin. Joo, mutta Lea, ihan hyvä. Sai kaikki näitä lapsia koko ajan. Raakkelilla oli valtava niin kuin, tuska. Ja sitten hän lopulta antoi miehensä tälle palvelijalle, Bilhalle. Ja hän sai muistaakseni 2 lasta, mutta tämä Naftali oli Naftali tarkoittaa soturi, taistelija. Semmoinen uskon taistelija, semmoinen voimakas taistelija. Siitä tulee sana nafta myöskin. Niin hän antoi tämän miehensä Bilhalle ja sitten syntyi Naftali. Sitten hänelläkin oli lapsi. Niin se Naftali, tämä, joka sitten on tämä neitsyen eli Virgon tähtikuvio, niin tämä edustaa henkisesti puhdasta ja kuuliaista Jumalan seuraajaa, niin kuin hänen sotureita, uskontaistelijaa. Eli tämä Merkkuri olisi nyt sitten enkeli Gabriel. Ja aurinko, niin kuin tuossa psalmissa jo todettiin, se edustaa Jumalan voimaa, elämää tuomaa voimaa, valoa. Jupiter edustaa Jeesusta. Mä ensin olin vähän epävarma tästä, mutta sitten mulle näytettiin, että Jupiter, se on kaasuplaneetta ja se voi räjähtää ja muuttua auringoksi. Että se on sitten ihan oikeasti Jumalan seuraaja, se on seuraava aurinko. Venus on ainut feminiiniplaneetta meidän aurinkokunnassa. Nämä kalat, tähtikuviokalat, ne edustaa papistoja. Niitä oli 2. Niitä oli 2 papistoa, koska Israelissa oli 1. Ja sitten Danielhan oli saanut papiston sinne niin kuin Babylonian vallan aikana. Että nehän otti sen Israelin uskon vastaan. Ja nehän piti siitä, ne oli pitkään siinä uskossa. Niin siellä on 2 kalaa, siellä on 2 papistoa. Sitä Israelin papistoa edustaa Uranus, planeetta, ja Saturnus edustaa meitä kristittyjä. Se on niin kuin tämä uusi juttu, niin kuin Jeesuksen nykyisiä seuraajia. Näitä ensimmäisiä kristittyjä pakeni Herodes sitä Edomin valtaa, niin ne pakeni sinne Baktriaskyttiä Parttiaan.
joka muodostui siitä, kun Daniel sai sen juutalaisuuden sinne aikaiseksi. Ja ne Itämaan tietäjät, ne tuli Messiastaan etsimään. Eli ne oli siinä juutalaisessa uskossa. Eli se oli niin kuin, tämä oli jakautunut ilmeisesti Israelissa, mä en tiedä, mä oletan. Ne ei oikein hyväksynyt sitä Danielia. No siellä nyt ei ollut sitten juutalaisuutta enää, tai israelilaisuutta, että siellä oli toinen valta. Niin kenties senkin takia, että niillä oli niin kuin ongelma sen kanssa sitten. Mutta tämä Baskpa tai Baktriaskyttiä-parttia muodostui Nebukadnessarin aikana. Sillä oli oma papisto. Se oli alun perin Danielin johtama. Ja Itämaan tietäjät kuulu tähän. Että ne oli israelilaisia Jumalan seuraajia. Ne odotti Jeesusta. Ja ne näki taivaalla tähden, tai oikeastaan ne näki tähtiä. Ja ne lähtivät niin kuin etsimään tätä Messiastaan. Nyt tämä leijonan tähtikuvio edustaa Juudaan sukua. Ja siinä on ne yhdeksän tähteä. Ja siinä komahissa on sitten 3. Tästä tulee se 12. Mä en ole huomannut, että kukaan tätä olisi ymmärtänyt. Kun olen yrittänyt löytää tuota tähtikuviota, mikä Raamatussa sanotaan. Mutta kun nämä 3 sukuhaaraa irtaantui, että ne oli Raakelin suvut, niin kuin Joosefin ja Benjaminin, ja Benjamin oli Efraim ja Manasset, niillä oli niin kuin 3. Niin ne perusti omat heimot, ja ne oli paljon suuremmat sitten kuin se alkuperäinen Israel. No enkeli Gabrielin vierailu Marian luona, se näkyy sillä, että Merkuri saapuu siihen Virgon tähtikuvioon. Jotta ilmestyskirja 12.1 ja Luukas 1.26 toteutuisivat. Eli nämä, mitä me ollaan nyt luettu. Pitäisikö lukea se Luukas 1.26? Luet sä, Eeva? Okei. Mä en vaan muista äsken. 6. kuukautena sen jälkeen Jumala lähetti enkeli Gabrielin Galilean kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret. Joo, eli 6. kuukautena sen jälkeen, kun Elisabet oli tullut raskaaksi. Eli Elisabet, siinä on pikkasen ongelma käännöksessä. Elisabet oli 6. kuukaudella ja ei Elisabet, kun enkeli Gabriel vieraili 6. kuukaudella Marian luona. Eli elosyyskuun aikana ne ei koskaan me samalla tavalla nämä hebrealaiset kuut kuin meidän. Kun meillä on 30 päivää, 31 päivää kuukaudessa ja heillä on se 29,5 päivää käytännössä. Niin ne menee sillä, että yksi hebrealainen kuukausi on aina niin kuin 2 eri länsimaisen kuun päällä. Eli Merkurin on ensin edettävä Virgon ja auringon olisi seurattava sitä, jos se aurinko on niin kuin se Jumalan voima. Myöhemmin kuun olisi oltava Virgon jalkojen alla ja auringon olisi vaatutettava sitä Virgoa, samalla kun 12 tähteä kruunaavat sen, ei enempää, 12. 9 leijonassa ja 3 komahissa. Tämän pitäisi tapahtua Elulin aikana, elosyyskuussa, jolloin Elisabet olisi 6. kuukaudella, enkeli Gabrielin vierailu Sakarian luona olisi ollut ennen Elisabetin tuloa raskaaksi. Eli me saadaan semmoinen arvio. Elokuu, 6 kuukautta takaisin, Elisabet tulee raskaaksi ja vähän sitä ennen, ei tiedetä tarkkaan, niin Sakarias saa sen näyn. Eli mä tein tämmöisen arvion. Tämä on arvio. Tässä ei ole vielä mitään niin kuin täsmällistä, mutta enkeli Gabriel vierailee Sakarian luona tämän mukaan noin helmikuun hebreaksi Adarin aikana. Maaliskuussa Nissanin aikaa Elisabet tulee raskaaksi. Suurin piirtein. Elokuu, Elul, Maria hedelmöityy. Syyskuu, 1. Tisri, Jeesuksen sydän alkaa lyömään 6 viikkoa naisen viimeisistä kuukautisista tai kuukaushedelmöityksestä. Viimeiset kuukautiset on 2 viikkoa ennen hedelmöitystä. Niin nämä voi laskea, kun
kun ottaa nämä asiat kaikki huomioon, mitä tiedetään. Nyt jos Elisabet niin kuin tuli raskaaksi joskus maaliskuussa, niin Johannes Kastaja syntyisi noin marraskuussa, eli elokuu +3 suurin piirtein. Me ei tiedetä, että oliko hän niin kuin 5 kuukautta ja päivä vai 5 kuukautta ja 29 päivää raskaana. Että oliko hän melkein siinä lopulla, mutta kun Maria sitten menee niin kuin vierailemaan Elisabetin luokse, niin hän on siellä 3 kuukautta ennen kuin Elisabet synnyttää. Et oletettavasti hän on ollut melkein 6 kuukautta raskaana. Se näyttäisi niin kuin siltä. No, kuitenkin se Johannes Kastaja syntyisi joskus marraskuussa. Ja tämän mukaan, jos elokuussa on Maria tullut raskaaksi, niin hän synnyttäisi toukokuussa. Siinä on se aikaväli. Raskaus on naisen viimeisistä kuukautisista 280 päivää. Nämä voi laskea fyysisesti ja sitten katsoa tähdistä lisäksi. Nyt Luukas kertoo, mä luen täällä 1:26-56 vähän. Enkeli Gabriel ilmoittaa Marialle Jeesuksen ja Johannes Kastajan syntymisistä. Kun Elisabet oli 6. kuukaudellaan, Jumala lähetti enkeli Gabrielin Nasaretin kaupunkiin Galileaan. Tämä on nyt se uusi käännös. Tästä on jätetty pois se, että se oli 6. kuukausi, kun se meni. Siinä vanhemmassa käännöksessä, mä suosin sitä vanhempaa, mutta siinä uudessakin on ollut hyviä juttuja, ettei se niitä virheitä tule. Mä oon itse tehnyt yhden hassun virheen, kun mä oon 50 vuotta puhunut englantia kotikielenä. Sitten mä tuun Suomeen ja kaikki mitä mä oon kirjoittanut englanniksi. Ja mä oon käyttänyt englannin kielioppia, eli englanniksi kirjoitetaan myös kuukauden päivät isolla. Mä oon kirjoittanut ne suomeksi isolla. Sen takia mä laitan teille PDF-tiedoston aina. Mä yritän niitä korjata ja auttakaa. Että mä oon unohtanut näitä sääntöjä. Eli englantilaisen tekstin mukaisesti enkeli Gabriel vieraili 6. kuukauden aikana, Elulin aikana, elosyyskuussa. Elisabetin ollessa 6. kuukaudella. Vuoden 1938 käännöksessä ei ole tätä virhettä, että ne olisi jättänyt sen vierailukuukauden pois. Mä luen sen, Eeva jo luki. 6. kuukautena sen jälkeen, kun Elisabet oli tullut raskaaksi, Jumala lähetti enkeli Gabrielin kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret. Neitsyen luo, jonka nimi oli Maria. Ja Maria oli kihlattu Davidin sukuun kuuluvalle Joosefille. Enkeli tuli sisään hänen luokseen ja sanoi, ole tervehditty Maria, sinä armon saanut, Herra kanssasi. Nämä sanat saivat Marian hämmennyksiin ja hän ihmetteli, mitä sellainen tervehdys mahtoi merkitä. Mutta enkeli jatkoi, älä pelkää Maria, Jumala on suonut sinulle armonsa. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri. Häntä kutsutaan korkeimman pojaksi ja Herra Jumala antaa hänelle hänen isänsä Daavidin valtaistuimen. Hän hallitsee Jaakobin sukua ikuisesti. Hänen kuninkuudellaan ei ole loppua. Ja Maria kysyi enkeliltä, miten se on mahdollista, minähän olen koskematon. Ja enkeli vastasi, Pyhä Henki tulee sinun ylläsi. Korkeimman voima peittää sinut varjollaan, siksi myös lapsi, joka syntyy, on pyhä ja häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Eli tämä aurinko symbolisoi sitä Jumalan voimaa. Aurinko ei ole Jumala, mutta se symbolisoi sitä. Kun ne entiset, kaikki maailman erilaiset kansat, ne palvo aurinkoa, niin se ei sitä pidä palvoa. Ollaan kiitollisia, että se on olemassa, mutta Jumalaa pitää palvoa. Niin. Tämän profetian mukaan Merkkuri etenee Virgoon ja aurinko sitten seuraa sitä. Ja tämän on tapahduttava Elulin aikana, jotta tämä ilmestyskirja 12 ja Luukas 1:26, että nämä profetiat täyttyisi. Ja tiedät tämä, myös sukulaisesi Elisabet kantaa poikalasta, vaikka on jo vanha.
Hän on jo 6. kuukaudella. Hän, jota on pidetty hedelmättömänä. Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Silloin Maria sanoi, minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle niin kuin sanoit. Niin enkeli lähti hänen luotaan. Muutaman päivän kuluttua Maria lähti matkaan ja kiiruhti Juudean vuoriseudulla olevaan kaupunkiin. Hän meni Sakarian taloon ja tervehti Elisabetia. Eli Sakariaskin asui siellä vuoristossa. Kun Elisabet kuuli Marian tervehdyksen, hypähti lapsi hänen kohdussaan ja hän täyttyi pyhällä hengellä. Hän huusi kovalla äänellä ja sanoi, siunattu olet sinä naisista siunatuin, ja siunattu sinun kohtusi hedelmä. Kuinka minä saan sen kunnian, että Herrani äiti tulee minun luokseni. Samalla hetkellä, kun tervehdyksesi tuli korviini, lapsi hypähti riemusta kohdussani. Autua sinä, joka uskoit. Herran sinulle antama lupaus on täyttyvä. Silloin Maria sanoi, minun sieluni ylistää Herran suuruutta, minun henkeni riemuitsee Jumalasta, vapahtajastani. Sillä hän on luonut katsensa vähäisen palvelijansa. Tästä edes kaikki sukupolvet ylistävät minua autuaksi. Sillä voimallinen on tehnyt minulle suuria tekoja. Hänen nimensä on pyhä. Polvesta polveen hän osoittaa laupeutensa niille, jotka häntä pelkäävät. Hänen kätensä on tehnyt mahtavia tekoja. Hän on lyönyt hajalle ne, joilla on ylpeät ajatukset sydämessään. Hän on syössyt vallanpitäjät istuimiltaan ja korottanut alhaiset. Nälkäiset hän on ruokkinut runsain määrin, mutta rikkaat hän on lähettänyt tyhjin käsin pois. Hän on pitänyt huolen palvelijastaan Israelista. Hän on muistanut kansansa ja osoittanut laupeutensa Abrahamille ja hänen jälkeläisilleen ajasta aikaan, niin kuin hän on isillemme luvannut. Ja Maria viipyi Elisabetin luona noin 3 kuukautta ja palasi sitten kotiinsa. Jotta mä nyt löytäisin tämän ajankohdan, milloin se enkelin vierailu tapahtui, niin mä tutkin nämä syyskonstellaatiot alkaen 11 BC. Nyt Herodes kuoli 4 BC, 4 ennen Kristusta. Ja siitä on nyt ollut sitten erilaisia väitöksiä, mutta hän todella kuoli 4 ennen Kristusta. Siinä on monta asiaa, mä en kaikkiin niihin mene, mutta esimerkiksi Arkkelaus hallitsi jo vuonna 4 BC. Siellä on kolikoita ollut, jossa hän hallitsee. Eli Herodes oli sitten jo poissa, Arkkelaus on kauheasti mielellään tehnyt sitten, että mä oon nyt kunkku, tehnyt rahoja. Mikä toi oli? Niin, mä nyt tutkin näitä 11 BC ja 1 BC välillä. Mä katsoin kaikki ne ajat. Ja esimerkiksi hebrealainen vuosi 3755 olisi 6 BC. 31 AD olisi 3791. Siellä on olemassa erilaisia taulukoita ja on yllättävän suuria eroja niissä taulukoissa. Et mä joudun tutkimaan, mä löysin sitten yhden, joka oli niin kuin yhtäpitävä tähtien kanssa. Niin. Nyt se viha sitä Eesausta johtui siitä, kun Esau on saanut sitä esikoisoikeutta. Mitä se esikoisoikeus tarkoittaa? Miksi ne tappeli siitä? Ne tappelee sitten vieläkin. Islam, että meillä on esikoisoikeus, me ollaan johtajia. Minkä takia ne siitä tappeli? Esikoisoikeus, se jolla se oli automaattisesti koko kansan johtaja, pomo. Niin sen takia. Kerroinko mä tän, että mulle tuli tämmöinen tosiasia joitakin vuosia sitten, että nainen synnytti kaksoset. Ja ne oli kovin erinäköiset, ne teki DNA-testit, 2 eri isää. Eli mä nyt oletan, en mä tiedä, mutta ilmeisesti kun toi Rebekka synnytti
mitä se nyt synnytti, sanokaan, Esaun ja Jaakobin, niin voi olla, että hänet raiskattiin, kun ne jättiläiset, eli ne nefiliimit, eli siellä ja ne raiskaili naisia työkseen näköjään. Mä en tiedä, mutta koko Israelissa ei koskaan ollut ketään, joka olisi niin kuin punainen ja täysikarvainen, niin kuin Esau oli. Mutta ne nefiliimit, ne oli. Niin, se on todennäköistä, että kyllä siellä jättiläisiä silloin vielä oli. No, se oli toinen asia. Mutta jotta tämä nyt täyttyisi, tämä ilmestyskirja 12.1, niin meidän on ensin löydettävä Merkkuri ja sen on edettävä Virgoon Elulin aikana, elosyyskuussa. Virgo on tällöin kruunattava 12 tähteä, ei saa olla enempää. Ja Merkkurin jälkeen auringon on peitettävä, vaatetettava Virgo ja sitten lopuksi kuun on oltava vielä jalkojen alla. Esimerkiksi tällainen 12 tähteä pään päällä. Ja mä tutkin tätä. 11 BC ei täytä, 10 BC siellä on 14 tähteä, 9 BC siellä on 14 tähteä, 8 ennen Kristusta 14 tähteä. Mä olin tässä vaiheessa, että okei, ei sitä ole. 7 BC löytyy. 28.8. se on 3. Elul 3754. Merkkuri siirtyy Virgoon ja sitä seuraa aurinko. Kuu on Virgon jalkojen alla ja aurinko vaatettaa Virgon ajalla 5-5.58 ja 4 sekuntia vielä. Eli 5 ja 6 välillä tämä täyttyy. Ja se on ainut, milloin tämä koko järjestelmä täyttyy. Tämän täytyy olla oikein. Tai sitten Jeesus on syntynyt toisella planeetalla. Maria hedelmöityy Jumalan ainoasyntyinen lapsi. Meidän rakas Jeesus voi nyt syntyä maailman pelastamaan meidät. 12 tähteä kruunaavat Virgoa, 9 leijonassa ja 3 komahissa. Tämä täyttää kirjoitukset. Tämä oli iso löytö. Mä en tiedä, että kukaan muu on tätä löytänyt. Sitten mä katson vielä varmuuden vuoksi 6 BC, siellä on 13, 5 BC 13 tähteä, 4 BC 13 tähteä, 2 BC 13 tähteä. Siellä on aina, mutta vuonna 1 BC, niin siellä on sama kuvio. Et Venus ja Jupiter on konjunktiossa Virgossa. Se oli mielenkiintoinen, mutta kun Herodes kuoli 4 BC, niin tämä ei voi osoittaa Jeesuksen syntymää. Mä myöhemmin sitten tajusin, mulle näytettiin, että tämä on niin kuin silloin, kun ne tulee sieltä Egyptistä, ja tämä osoittaa niin kuin tavallaan sen ensimmäisen niin sanotun kirkon syntymisen. Ajan, jolloin ensimmäinen kirkkohan muodostui Jeesuksen vanhemmista ja niistä, jotka niin kuin ymmärsi sen, mitä siinä oli tapahtunut. Et koko se Juudan sukuhan piti Jeesuksen salassa, eihän ne kertonut siitä. Että ne suojeli häntä kyllä. Mutta Maria hedelmöityi 3. Elul 3754 28.8.7 ennen Kristusta. Tämä on sitten, jotta me varmasti se ottaisi, niin tämä on sitten myöskin -6 vuosi. Et kun ne on koko ajan lisää näitä eri kriteerioita, niin että ei ole mikään ihme, jos ihmiset niin kuin ei ymmärrä. Nyt se syntymä on tämän hedelmöityksen jälkeen ollut noin 8,5 kuukautta. Ja kun nainen tulee, se lasketaan viimeisistä kuukautisista, ne on yleensä 2 viikkoa ennen hedelmöitystä. Niin mä oon ottanut ihan nämä tiedot sieltä niin kuin logiikan kautta ja laskenut. Ja sitten mulla on se ymmärrys, että Jeesus syntyi Betlehemissä. Se on Benjaminin aluetta ja Oinaan aluetta, eli Lampaan. Eli
jos se nyt pitää paikkansa, mitä mä oon ajatellut, niin sen lisäksi, että nämä tähdet pitäisi olla näin, niin Jupiterin pitäisi olla sitten Oinaassa, kun Jeesus syntyi. Ja se oli. Ja mä ajattelin, että vau, mä löysin jotain. No sitten sydämenlyönnit alkaa kuukauden jälkeen hedelmöityksestä tai 6 viikkoa viimeisistä kuukautisista. Ja mä laskin sen, ja se on 23.9. 7 BC. Ja tämä on Hebrean kalenterissa 1. Tisri, mikä on maailmanluomispäivä. Eli Jeesuksen syntymä päivitti tämän ohjelman niin kuin tietokonepäivitys, että se poisti sen vanhan, että se 1. Tisrei ne sanoo, niin sitä pidetään maailmanluomispäivänä. Ja jos Jeesuksen sydän silloin löi, niin silloin hän oli jo silloin hän oli elossa. Et se raskaus lasketaan 280 päivää niistä viimeisistä kuukautisista. Mulla on täällä nyt paljon, lähetän tämän sitten teille tämän koko jutun. Mutta mä ajattelin, että haluatteko te nähdä? Ja sitten se enkeli Gabrielin ilmestyminen Sakarialle, niin sen on täytynyt sitten olla vähän ennen sitä. Käydään se ensi kerralla sitten läpi. Niin mä oon toistanut tässä nämä asiat, mitä me ollaan käyty läpi. Ne on kirjoitettuna, ne voisit lukea itse. Mutta me saadaan siitä semmoinen suurin piirtein kuva, kun me tiedetään toi Jeesuksen hedelmöitymisen ajankohta. Ja silloin se merkitsee sitä, että tiedätte, kun Sakarias sai tämän tiedon enkeli Gabrielilta. Se Gabriel on aika vilkas enkeli. Niin siellä ihmiset oli siellä ulkopuolella ja ne halusi tietää, että miksi tuolla taivaalla on valtava iso tähti. Siellä oli joku semmoinen siis hirveän iso niin mä sanon sen nyt. – 13. helmikuuta samana vuonna, kun Maria hedelmöityi, niin siellä oli 5 tähden konjunktio. Ja se oli, kun se oli auringon valaisema illalla, se on loistanut siis niin, että koko taivaan kansi on ollut niin kuin päivä. Niin sen takia ne oli siellä Sakarian oven ulkopuolella. Ja niin kuin, että mikä tämä on, että miksi tämä loistaa tällä, mikä tässä on. Se on ollut se niin sanottu Betlehemin tähti, mutta se oikeastaan Betlehemin tähdet, siellä oli useampi. Ja sitten Sakarias on mennyt kotiin ja sen mukaan, mitä mä nyt tuosta luin, niin 1. Nissan oli heidän henkisen vuoden alku. Ja se Tisri oli niin kuin semmoinen, mikä se on, semmoinen vuosi, niin kuin, miksikä sitä sanotaan? Älä mua katso. niin kuin järjestyksen niin kuin tämmöinen valtiollinen vuosi, 1. Tisri. Ja Nissan oli se henkisen vuoden alku. Niin Johannes Kastajahan oli ylipappi. Että hän olisi ollut ylipappi. Mutta mitä nämä ei ole koskaan tajunneet, siellä missä Daniel oli saanut tämän Israelin uskon niin kuin aikaan, siellä oli omat papit ja siellä oli oma ylipappi. Aaronin sukua oleva oma ylipappi. Ja ne on pidetty sitten ne on pidetty sen jälkeen salassa, että ne jäisi yleensä henkiin. Mutta mulle oli hyvin tärkeää on tämä Melkisedekin pappeus.
Et sitä ei pidetä niin ihmeellisenä, mutta mä luen tästä vielä, tässä on ihan vähän. Jeesuksen syntymä toukokuun lopulla. Se saattoi olla Melkisedekin pappeuden aikana. Yleensä se oli siellä toukokuun lopulla. Et Jeesuksen syntymä on sitten, kun mä laskin sen, niin 23.5. Että Marjatta on hyvin syntynyt. 24. Joo. Että Jeesus oli Melkisedekin järjestyksen mukainen pappi. Hebrealaiskirja 6.20, jonne Jeesus edelläjuoksijana meidän puolestamme on mennyt tultuaan ylimmäiseksi papiksi Melkisedekin järjestyksen mukaan iankaikkisesti. Haloo, mikä on Melkisedekin järjestyksen mukainen pappi? Minua tämä otti, niin kuin, mä en tiennyt siitä mitään. Se oli mulle uutta. Hebrealaiskirja 7.11. Jos siis täydellisyys olisi saavutettu leeviläisen pappeuden kautta, sillä tähän on kansa laissa sidottu. Miksi sitten oli tarpeen, että nousi toinen pappi Melkisedekin järjestyksen mukaan, eikä tullut nimetyksi Aaronin järjestyksen mukaan? Saatte tämän sitten PDF-nä kanssa. Eli se Aaronin pappeus oli se korkeus, mutta se ei riittänyt. Ne ei ollut pitänyt Israelia niin kuin vapaana maana, vaan se oli vallotettu. Vaikka niillä oli nämä yhteydet, mutta ne ei niin kuin onnistunut. Nuo taas ovat papeiksi tulleet ilman heistä vannottua valaa. Eli se meni suvuttain. Sä olit leeviläinen, sä olit Leevin sukuun kuuluva poika, sä olit pappi, piste. Sä olit Aaronin sukuun kuuluva, sä olit ylipappi ja sä olit koko ikäs sitten, kun sut valittiin ylipappi. Ja se meni suvuttain. Niin Jeesus muutti tämän. Nuo taas ovat papeiksi tulleet ilman heistä vannottua valaa, mutta tämä hänestä vannotulla valalla, sen asettamalla, joka hänelle sanoi, Herra on vannonut eikä ole katuva, sinä olet pappi iankaikkisesti. Sillä laki asettaa ylimmäisiksi papeiksi ihmisiä, jotka ovat heikkoja. Se oli laki. Mutta valan sana, joka on myöhäisempi kuin laki, asettaa pojan iankaikkisesti täydelliseksi tulleen. Et jos nyt joku haluaa tulla Jumalan lapseksi, pojaksi tai tyttäreksi, niin on annettava lupaus Herralle, totella ja seurata Jeesusta, niin tämä ihminen pyhitetään hänen lapsekseen ikuisiksi ajoiksi. Eli tässä on se ero. Ennen ei voinut pelastua sille, mutta se on hyvä aina silloin tällöin uusia vielä tämä kontakti. Niin kuin mä joskus menen ihan polvilleni ja pyydän, että saan niin kuin uusia. Ja sitten kun on semmoista, mitä elämässä nyt me ollaan täällä oppimassa kaikki. Kukaan ei ole parempi ja pahempi kuin toinen, me ollaan kaikki oppimassa. Korkein titteli kristitylle. Mikäs se on? Onko se, että on profeetta tai jotain? Nykyisin ei muuten ole enää profeetta. Jos joku sanoo, että se on profeetta, niin se on vanhan testamentin mukaan, se on jo ohi. Korkein titteli kristitylle on olla Jumalan poika tai tytär. Tämä on. Ja se on jokaisen titteli, joka valitsee Jeesuksen. Joka seuraa, elää kuuliaisuudessa Jumalan sanaa ja tottelevaisuudessa hänen lakeihinsa Raamatussa. Ja sitten kun tehdään joku virhe, niin luotetaan Jumalan armoon ja saadaan anteeksi. Siinä on aika suuret erot tähän vanhaan israelilaiseen tapaan. Siellä oli laki ja sitten ne seurasi sitä lakia, että esimerkiksi pyhänä ei saanut niin ja niin monta askelta sajottaa. Se oli kauhean vaikeaa, että Jeesus antoi semmoisen vapauden. Kun pyysit Jeesusta tulemaan sydämeesi, sinut tehtiin uudeksi. Ja sitten jos on ollut joku iso taistelu, niin ottakaa se askel, että uusii sen kontaktin. Hänen henkensä sinussa on täydellinen, se on Jumalan henki. Mielesi on vielä mukauduttava Jumalan mielenkaltaiseksi, jotta saavuttaisit kuuliaisuuden ja tottelevaisuuden hänen sanansa.
Ja tämä vaatii oppimista, mielen uusinta, auttaa Jeesuksen hengen liikkumista meidän elämästä ja suoriudumme hänen meille valmistamista tehtävistä. Voitamme monia hänen valtakuntansa elämään hänen kanssaan. Autamme heitä jättämään taakseen maallisen Egyptin. Kiitoksia.